Tässä on Helsingin Velotour 2021 pieni videoklippi. En saanut päättää, että olisiko tässä musiikkia taustalla tai olisiko tässä spiikkiä, niin mä puhun vaan tähän alkuun, tämän alkujuonnon ja sen jälkeen tuolla on teksteillä ja äänet on auki. Mennään Puudonjärveen ja sitten Velkolantia. Yritetään mennä aika rauhassa, että sitten se on niin helpompaa. Varakaa kuoppa! Miltä vaikuttaa vetomiehen näkökulmasta? Thank you.
missä se oli jossain tehnyt. Oikein! Bussi. Oletko palautunut? Joo, pikkuhiljaa. Sä olit vetotöissä Velotourissa. Joo, kyllä. Mikä on fiilis? Hyvä fiilis. Se oli varmaan niinku, monille hyvä kokemus olla siellä perässä peesassa ja yritettiin vetää mahdollisimman tasaisesti. Ja, toivottavasti porukka vietti hyvän päivän pyöräpäin. Joo, mutta kaikki meni siististi. Joo, kyllä. Ja, tavoitteena oli se, että yhtään kolaria tai yhtään vaaratilannetta ei tulisi. Ja, päästiin tuohon vauhtitavoitteeseen. Ja, no niin, Velotour alkaa olla voiton puolella. Miltä se tänä vuonna tuntuu? Ensimmäisessä maalissa. Joo. Ilma suosi meitä. Ei ole liian kuuma eikä kylmä. Minkä verran oli osallistujia nyt? 290. Korona-aikaan hyvin. Ihan hyvin. Joo. Tänään tuli 40 lisää. Keli vaikuttaa se, että... Joo. No mikäs fiilis sulla on tästä päivästä? Ihan hyvä. Kiva. Kiitti.